Tervetuloa SPV:n virtuaaliviikonloppun toiseen päivään. Ja eilen saatiin homma hyvin liikkeelle ja sieltä tuli hyviä neuvoja purjehduksen ja veneilyn aloittamiseen nuorille, lapsille ja vähän varttuneemmillekin. Tänään kuitenkin liikumme sitten maailman vesillä ja merillä ja huomenna teemana on vastuullisesti vesillä. Tänään ja huomenna ohjelmaa riittää 4-8. Jos et eilen kerännyt linjoilla, mutta joku niistä osioista kiinnostaa, niin tallenteet löytyy spv.fi/virtuaaliviikonloppu. Kuten sitten tämänkin päivän kaikki osiot tulee sinne tallenteena myöhemmin. Tänään ensimmäisessä osiossa puhutaan kilpaurheilun ja huippu-urheilun menestyksen anatomiasta. Kuullaan myös maajoukkueen tämänhetkiset kuulumiset ja mistä osa-alueista se menestys tekijät koostuu. Mun nimi on Tapio Nirkko ja vieraana täällä studiossa on omalla urheiluurallaan maailmanmestaruuden saavuttanut äärimmäisen kovassa ja kilpailussa lajissa eli voimistelussa. Ja hän on toiminut jo vuosia Olympiakomitean huippu-urheiluyksikön lajiryhmä vastaavana taito- ja teholajeissa, ja joista purjehdus siis on yhtenä lajina. Ja joten valmentautumisen prosesseja hän on päässyt seuraamaan aitiopaikasta jo vuosien ajan. Tervetuloa Jani Tanskanen. Kiitos, kiitos. Et toinen studiovieras meiltä löytyy oikeastaan talon sisältä. Meillä on täällä studiossa SPV:n valmennuspäällikkö ja maajoukkueen Sailing Team Finlandin vetäjä Vili Kaijansinkku. Tervetuloa. Kiitos. Näiden vieraiden lisäksi kuulemme myös maajoukkuepurjehtijoiden terveisiä Lanzarotelta sekä täältä kotimaasta. Tuossa Jani oli pikainen esittely mun toimesta, mutta kerrotko vielä vähän tarkemmin omaa polkua sieltä huippu-urheiluajoista tähän päivään, ja kun istut siinä sohvalla, niin olet olympiakomiteas lajiryhmän vastaavana, ja kerro vähän omaa tarinaa ja polkua tähän päivään. No joo, oma tarina. Voimistelu valikoitu lajiksi sitten jo hyvin, hyvin varhaisessa vaiheessa, että varmaan sitten 7-vuotiaana isoveljen perässä on voimistelusalille mennyt, ja ei oikein tarkkaan voi sanoa sitten, että missä vaiheessa siitä tuli niin kuin huippu-urheilua ja muuta, mutta jo yläasteijässä muistan sitä ajatelleen, että haluaa kehittyä niin hyväksi kuin pystyy, ja siitä eteenpäin sitten oli kohtalaisen pitkäkin ura kansainvälisesti, että 2008 vuonna Lopetin oma urani ja ensimmäiset MM-kilpailut kilpailin jo 94 vuonna, että siinä tuli semmoinen 15 vuoden kansainvälinen pätkä ja tosiaan kirkkaimpana menestyksenä maailmanmestaruus, muita finaalipaikkoja ja saavutuksia mahtui matkan varrelle myöskin, että se sellainen voimisteluura ja sitten uran jälkeen ajattelin kyllä, että haluan tehdä urheilun parissa töitä ja mä opiskelin tuolla Jyväskylän yliopistossa liikuntatieteellisellä hallinnon puolella ja ensimmäinen ajatus oli, että en haluaisi kuitenkaan ehkä voimistelun parissa, että siinä oli niin pitkään tehnyt ja niin intensiivisesti sitä hommaa monta vuotta ja ajattelin nyt jotain muuta, mutta niin se vaan meni sitten, että ensimmäinen työpaikka löytyi Voimisteluliitosta ja 2009 vuonna aloitin siellä, toimin sitten miesten voimistelun lajipäällikkönä siellä ja siinä hommassa koin, että niin kuin tärkein tehtävä auttaa urheilijoita ja valmentajia siinä, että ne pystyy tekemään omaa työtään. Oli hyvin lähellä sitten kuitenkin sitä omaa uraa ja ne kokemukset varmasti auttoi siinä hommassa ja kymmenkunta vuotta Voimisteluliitossa sitä hommaa tehtiin ja varmasti jälkeenpäin katsottuna saatiin paljon aikaa ja laji meni eteenpäin, valmennusjärjestelmä oli valmiimpi ja nykyisellä jo olosuhteita on kehittynyt kaikki, että aina siinä työtä tehdessä se tuntuu vähän tuskaiselta, kun haluaisi aina saada vähän enemmän ja nopeammin aikaa, mutta 10 vuotta oli se pätkä ja sitten tuli mahdollisuus ja hakeuduin Olympiakomitean lajiryhmän vastaavaksi. Nyt on sitten päässyt monen muunkin lajin kanssa tekemään hommia. Että niin kuin sanoit, taitotehon lajit on se paletti, jossa kesälajeja alun perin oli itsellä pelkästään 8 kappaletta. Purjehdus, yleisurheilu, voimistelu ja sitten oli mailapelit, tennis, kuos, sulkapallo, pöytätennis ja sitten cheerleading. Ja nyt viimeisimpänä sitten talvilajeista on pikaluistelun ja taitoluistelun kanssa tehnyt hommia ja tänään siellä Tokiossa sitten meidän jäätanssipari, niin on aloittanut kisat, että
tämmöinen työrupeama ja tämä on ollut antoisat, nyt on 3,5 vuotta ollut tosiaan olympiakomiteassa ja purjehduksen kanssa hyvinkin tiiviisti oikeastaan alusta asti on tehty yhteistyötä ja tietyllä tapaa se kulminoitusti Tokion kisoihin, missä purjehtijoilla oli hyvä edustus ja menestyskin niin kuin meidän näkökulmasta. Mutta nyt on uudet katse eteenpäin, niin kuin tässä tämän päivän teemassakin on ja on ehkä vähän lyhempi olympiadista, jos puhutaan Pariisia kohti. Mutta joka päivä me yritetään tehdä hommia, että urheilijat, purjehtijat ja valmentajat pystyy tekemään niin kuin, ja saavuttaa sen oman potentiaalinsa mahdollisimman hyvin. Mutta tälleen lyhykäisyydessä. No siinä on tarinan tynkää kyllä vähän pidemmällekin jutustelulle. Mitä sitten päivän aiheesta, nyt sitä menestystä on viime päivinä tullut, niin minkälaista huippu-urheiluyksikön intra laulanut ja minkälaiset meiningit siellä Pekingissä on ollut? No joo, kyllä ei siellä varmaan kermavaahto osuu pieliin päässyt kerättyä mitalikahvienkaan muodossa, mutta hienoa, että kisat on alkanut hyvin ja tullut menestystä niin paljon on vielä lajeja jäljellä, jossa menestyspotentiaalia on ja siellä on tullut semmoisia onnistumisia, niin kuin todettu, että Suomen joukkue kokonaisuudessa on hyvässä asemassa vaikeassa tilanteessa esimerkiksi tämän pandemian ja koronan kanssa, että siinä on tehty varmasti kilpailukykyistä valmistautumista meidän ylilääkärin johdolle jo useita vuosia ja sitten esimerkiksi hiihtopuolella huoltojoukot on onnistunut ja sitten urheilijatkin on onnistunut, niin kyllä se niin kuin antaa uskoa siihen, että suomalainen urheilu niin pystyy menestymään. Kyllä, ehdottomasti. No Vili, sitten tullaan vähän purjehduksen pariin. Olet SPV:n valmennuspäällikkö ja Pariisi 24-projektin vetäjä. Miltä, niin kuin, jos käydään eka yleisemmin purjehduksen valmennusjärjestelmää läpi, pystytkö käymään sen niin kuin läpi oikeastaan alhaalta ylös tai ylhäältä alas? Joo, toki, koska olen itse ollut sitä rakentamassa ja osia palasia tietysti sitten ollutkin valmiina, mutta niitä sitten muokkaamassa vastaamaan tämän päivän vaatimustasoon, mutta alhaalta päin, jos lähdetään, eli sieltä meidän tärkeimmästä porukasta, eli prospektiin, miksi kutsutaan meidän yläkoululeiritystä 3 leiriä vuodessa, josta 2 tämmöistä kasvaurheilijaksi leiriä Kisakallion urheiluopistolla ja sitten 3. on lajileiri ja siellä on 7, 8 ja 9 luokkalaiset omissa valmennusryhmissä ja mikä parasta, että siellä on muita lajeja myös purjehduksen lisäksi, että voimistelu, koripallon suunnistusta ja niin poispäin, että näkee vähän, että mitä muissakin lajeissa tapahtuu. Toki moni harrastaa siinä vaiheessa useampia lajeja, mutta kuitenkin, että siellä näkyy, että miten muut lajit valmentautuu, miten heidän vaatimustaso siellä arjessa näyttäytyy. Ja se, että jos olet jossain liikkeessä tai asiassa paras purjehtija, niin ei välttämättä tarkoita, että olet omasta ikäryhmästä paras. Että siellä niin kuin haetaan sitä kilpailua ja sitä kasvaa urheilijaksi teemaa, että meillä olisi valmiimpia urheilijoita sitten nuorten vaiheessa, eli lukiovaiheessa. Ja siinä on leirityksessä mukana yleensä tuommoinen 35 urheilijaa nyt on ollut, 35-40 urheilijaa, että hyvä määrä, mutta meillä ei ole silleen niin karsintaa siihen, että sinne otetaan niin motivaatio ja potentiaalin mukaan, että ei ole mitään tuloskriteerejä, että toivotaan, että meidän pyramidin pohja laajenee tässä tulevina vuosina, että eli tarkoittaa sitä, että opti, zoomi, että lauta junnukisoissa on enemmän purjehtijoita ja sitten kun siellä on enemmän nälkäisiä purjehtijoita, niin hakeutuu tähän vaiheeseen myös mukaan ja haluaa valmentautua ja katsoa, että mitä tarkoittaa se, että mennään enemmän tavoitteelliseen tekemiseen. Sitten siitä se seuraava taso on nuorten ryhmä, joka on Nuoret huiput nimellä, joka on integroitu sitten urheilulukioihin keskeisenä Mäkelärinteen urheilulukio ja Brände Gymnasium ja siellä meillä on sitten ohjelma lukuvuoden aikana näille noin 15-20 urheilijalle, 120 tapahtumaa vuodessa aamuisin lähtökohtaisesti. Meillä on se, blokattu vuorot sieltä ja ohjattu valmennusta ammattivalmentajien johdolla, testaus, seuranta ja nyt vielä siihen sitten saadaan paremmin jatkossa mukaan lajivalmennuksenkin sparraus sinne lajivalmentajien puolelle, että seuravalmentajien yhteistyö, että kehitetään sitä koko ajan, mutta siellä meillä on niin kuin investoinnit on aika isot tänä päivänä versus mitä se oli vaikka 5-6 vuotta sitten, ei ollut laisinkaan, että tänä päivänä sitten, niin että meillä on oma ohjelma siellä, omat valmentajat ja
vielä sitten pyritään sinne saamaan lisää tehoja ja laitetaan vettä kiukalle, että saadaan sieltä urheilijoita nostettua sitten kypsempinä olympialuokkiin. Mutta toi nuorten vaihe on vielä siinä semmoinen, että se lukiovaihe niin purehditaan nuorten luokkiin, lähtökohtaisesti Ilka, jotkut nelosessa, mutta Ilka kutosessa, 29er ja sitten laudat. Että nyt tehdään laudassa niin ison murrossa, koska siirrytään peruslaudoista foilaavaan, eli IQ-foiliin, niin sitten siellä se IQ-foil junior- tai youth-luokka on sitten ne meidän keskeiset luokat, mitä siellä on. Ja itsessään valmennus tapahtuu vielä seuroissa, ja sen takia se seuran kanssa tehtävä yhteistyö on ihan keskeistä, ja sitä pitää nyt jatkossa tiivistää ja parantaa, ja siihen on keinot ja suunnitelmat tehty, ja nyt alkaa toteutua sitten ihan näinä viikkoina sitten sen asian kanssa. Ja sitten sen jälkeen tulee meidän haastajatiimi, jossa on sitten siirrytty olympialuokkaan ja hypätty pois sieltä seuravalmennuksen piiristä, ja silloin ollaan käytännössä niin liiton valmennusryhmissä mukana, että meillä on valmennusta meidän olympialuokissa, jotka strategiset luokat on 6 luokkaa, missä on luokkapolut on Ilka 6, Ilka 7, IQ Foil miehille, naisille, 49er miehille ja naisille, sitten FX ja sitten seitsemäntenä on Nakra 17, mutta siihen ei ole niin omaa polkua, vaan sitten siirrytään näistä muista luokista siihen, niin että se on se meidän niin huippuvaiheen ohjelma, mihin kasvatetaan näistä sitten Optari 29 ja Ilka ja lautapuolelta, että siihen sitten ja siihenkään ei tarvitse haastajavaiheeseen, niin ei tarvi tuloskriteereitä, että arvioidaan sitä urheilijan sitoutuneisuutta, tietysti ammattimaista otetta arkeen ja motivaatiopotentiaali ylipäätään. Totta kai pitää olla jotain näyttöä nuorten kisoissa, että voidaan katsoa, että on niin kuin järkevää lähteä niin kuin tavoittelemaan huippu-urheilu-uraa. Ja tämän jälkeen sitten se ykkösryhmä, maajoukkue, niin sinne on sitten tuloskriteerit, että 2 tulosta 2 vuoden sisään 12 parhaan maan joukossa. Pitää olla EM-kisoissa ja 16 MM-kisoissa ja niillä sitten lunastaa paikana maajoukkueeseen. Ja toki nuoria potentiaalisia urheilijoita voidaan nostaa sitten, vaikka ei ihan täytä tuloskriteereitä, niin maajoukkueeseen, mutta ne, jotka on sitten kriteerit täyttää, niin ne automaattisesti tietysti pääsee maajoukkueeseen. Mikä on maajoukkueen ja haastajien ehkä suurin ero, että molemmille kuuluu valmennus ja valmennuksen tukipalvelut, fysiikkavalmennus, asiantuntijatoiminnat, mutta sitten maajoukkueen urheilijat on samalla niin olympiakomitean huippu-urheiluyksikön tukiurheilijoita, että siihen kuuluu myös rahallinen panostus ja sitten he on myös opetus- ja kulttuuriministeriön apurahaurheilijoita, eli saavat sieltä sitten sen 60 tai 20 000 euron apurahan. Että se on se iso ero, että haastajatasolla saat valmennuksen liiton puolesta ja maajoukkueessa kun oot, niin sitten saat valmennuksen lisäksi niin rahallista tukea tämän koko Suomen urheilujärjestelmän kautta. Toi on mielenkiintoista. Hyvin aloitit ehkä kuvaan tuon valmennusjärjestelmän sieltä niin kuin alapäästä ja pitää olla se pohja, minkä päälle rakentaa. Et totta kai me ollaan huippu-urheiluyksikkönä aika paljon tämän niin kuin huippu-urheilumenestyksen ja tässä tapauksessa maajoukkueen urheilijoiden kanssa ja tukiurheilijoiden ja niin kuin ensisijaisesti niiden kanssa, mutta jos puhutaan päivän teemasta tästä menestyksen anatomia, niin huippu-urheilu ja tuloksen tekeminen on niin pirun pitkäjänteistä työtä ja kaikki sitten ymmärretään, jotka sitä on tehnyt ja ollaan tekemässä, että se pitää se pohja olla vahva ja asiat tuppaa kumuloitumaan noiden vuosien varrella, että sieltä tulee niin paljon asioita, jotka pitää tehdä hyvin ja siihen kannattaa kiinnittää huomiota, että ne oli kyllä hieno huomata, että sieltä lähdet avaamaan tätä järjestelmää. Joo, kyllä meillä on nyt tämä niin selkeytynyt tämä polku ja väitän, että me ollaan vaivauduttu nyt miettimään yhdessä huippu-urheiluyksikön kanssa meidän valmennustiimiin ja totta kai sparattu myös muiden lajien kanssa, että miten sitä kannattaa lähteä rakentamaan sieltä lapsista nuorista hiljalleen. Totta kai se ei saa olla liian aikaisin, liian vakavaa. Norjan malli tiedetään, että siellä ei saa kilpailla ennen 13 ikävuotta käytännössä kotiosoitetta kauempaa. Ja sitten aletaan vasta 15-vuotiaana enemmän kilpailemaan. Mutta se, että valmiuksia, koska siellä sen valmiuksien rakentaminen lähtee niin kuin kotiseurasta ja perhepiiristä niin kuin automaattisesti ja liikutaan paljon. Meillä täällä ehkä jollakin tasolla kärsitään kaupungistumisesta ja digitalisaatiosta niin kuin enemmän, että lasten liikkuvuus on, niin kuin, ei ole mitään kovaa dataa nyt tähän lyödä pöytään, mutta väitän, että Norjaan verrattuna niin ollaan sitä kautta niin kuin haasteiden edessä ja
sen takia meillä pitää olla niinku niitä malleja, millä me saadaan urheilijoita, joilla on mahdollisuuksia sitten kilpailla, kun ne tulee lukioikää, koska muuten jos siinä vaiheessa ei ole riittävästi valmiuksia, niin me ollaan auttamattomasti myöhässä. Se on ihan sama, minkälainen järjestelmä ja valmennusohjelma meillä on siinä vaiheessa lyödä pöytään, jos meillä ei enää ole niinku urheilijoita, joilla on niinku instrumentti kunnossa. Ja sitten tullaan siellä tietysti niin huippuvaiheeseen, ja kyllä me ollaan niinku siellä yhdessä sparrattu niitä, sitä tämän päivän vaatimustasoa ja pyritty löytämään ne keinot, millä tämä asetettu tavoite, ja tavoite on tietysti menestyä olympiaurheilussa ja voittaa mitalleja, ja sen mukaan sitten lähdetty katsoa niitä keinoja yhdessä, että miten sinne huipulle on mahdollisuuksia päästä. Ja kyllä uskotaan vielä tänä päivänä, kaikki tietää, että resurssit on niukat Suomessa monessa lajissa, mutta näilläkin jutuilla, jos tehdään laadukkaasti töitä ja omistaudutaan sille tekemiselle, niin kyllä meillä on mahdollisuuksia menestyä, ja sen on nyt näyttänyt näissäkin kisoissa tuossa pari päivää yksi perhe aika vahvasti, että kun on riittävästi komittoitunut siihen ja tykkää siitä hommasta, mitä tekee, niin kaikki on mahdollista. Niin, sitten se menee ehkä niin, että siellä huipulla niin monesti resurssi on se ratkaiseva, että siellä tehdään resursseilla jonkun verran eroja, mutta ehkä tuohon, jos mennään aikaisempaan vaiheeseen tuota urheilijan polkua, niin se ehkä kysyy niitä euroja, vaan siellä pystytään luomaan sitä toimintatapaa ja kulttuuria, kuinka asioita tehdään ja miten. Ja se on sitä niin kuin pitkään aikajänteen, että pistetään vähän rahaa pankkiin, niin ne rupeaa maksaa ja antaa nyt mahdollisuuksia, niin kuin sanoit, että instrumentti voi olla kunnossa sitten. Joo, toi on varmaan se resurssikysymys ja se, niin kuin sen tietotaidon myöskin kohdentaminen on se oleellinen juttu tässä, ja sitä varmaan, kyllä se resurssikysymys varmaan purjehduksessa on jossain määrin, mutta valikoidut toimenpiteet myös sinne alemmalle tasolle, niin voitaisiin pitkään tietysti tuottaa. Joo, ja kyllä me tarvitaan yhteistyötä niin seurojen kuin luokkaliittojen ja liiton välillä, että me pystytään tekemään kustannustehokkaasti, harkitusti ulkomaan kilpailureissut lasten ja nuorten vaiheessa. Että se ei ole itsestään tarkoitus, että me lähdetään niin kuin merata edemmäksi koko ajan kalaa, vaan että ensimmäiseksi me tehdään laadukkaasti asiat kotimaassa ja harrastetaan useampia eri lajeja, että me saadaan riittävästi liikuntaa ja ärsykkeitä. Ja sitten sen jälkeen, kun nähdään se niin kuin viisaaksi, niin sitten lähdetään vasta reissaamaan. Ja tämä on ollut jossain kohtaa tässä vähän nurinpäinkin, että itseisarvo on ollut ensimmäiseksi, että pitää päästä Espanjan auringon alle ja sitten katsotaan, että ruvetaanko tekemään töitä vai ei. Niin tämä on mun mielestä siirtymässä niin kuin parempaan suuntaan, ja se, että ekaksi pitää olla niin kuin asiat hyvin tää kotimaassa, ja sitten kun täällä ollaan saavutettu taso, että niin sanotusti on ansaittua lähteä ulkomaille ja sieltä voi saada sitten jotain lisää, niin sitten niin kuin lähdetään sinne. Että ei ole mitään niin kuin tarvetta nuorten lähteä niin kuin talvella treenaa ulkomaille, että sitten pelaa täällä jäälajeja, harrastaa jäälajeja, lumilajeja tai sisällä sitten pallopelejä tai mitä tahansa. Että tämäkin on niin kuin sitä resurssiviisautta, että ei siitä lajista tarvitse tehdä kalliimpaa kuin mitä se on, mutta se on totta, että purjehdus ei ole edullisin laji. Ja meidän pitää löytää siihen keinoja, että me pystytään niin kuin takaamaan sitten, koska jokaisessa lajissa taistellaan niiden lahjakkaiden urheilijoiden eteen, jotka haluaa laittaa kaikkensa likoon sen lajin eteen, koska niin paljon on muita ärsykkeitä, virikkeitä ja mahdollisuuksia tänä päivänä, varsinkin Suomessa, jossa on niin kuin asiat tosi hyvin. Te tiedätte itse, kun te olette kuitenkin laittanut niin kuin sitten leijonan osa teidän elämästä niin urheiluun, niin Se on niin kuin teille itsestäänselvyys, mutta monille muille niin kuin se ei ole, niin meidän pitää pystyä sitten rakentamaan, ja aika harvoin ne sitten kuitenkaan kulkee käsi kädessä, että sulla on äärimmäisen potentiaalinen lahjakas nuori, joka haluaa laittaa kaikki se sporttiin, ja sitten siellä on semmoiset resurssit perhepiirissä, että ne pystyy sen mahdollistamaan tämmöisessä lajissa, missä kuitenkin puhutaan rahasta, että sitä pystytään, tämä on väline- ja olosuhdeurheilu, niin kyllä meidän pitää sitten niin kuin pystyä tämän yhteisön avulla tukea tämmöisiä yksilöitä ja löytää ne tukikeinot, että me pystytään tämmöiset nostamaan ylös. Että se on mun mielestä siinä sen lajiliiton ja sen yhteistyömallien rakentamisen niin kuin tärkeys. Että tämmöisiä me ei saada missään nimessä hukata. Niin, kyllä meillä huippu-urheiluyksikössä on ihan samanlainen juttu, että ei voi sanoa, että resursseja riittää niin kuin rajattomasti tai riittävästi edes kaikilla, niin se on se kohdentaminen, se resurssiviisaus on niin kuin oleellista, ja tuossa niin kuin pyritään koko ajan mennä siihen, että me ei arvioida niin kuin saavutettuja tuloksia ja sen mukaan toimitaan, vaan katsotaan toimintaa, että missä se on uskottavalla tasolla se toiminta, ja jota me voidaan tehostaa sitten omalla tuella.
niin tämäkin liittyy kyllä tuohon noin, että kun ensin tehdään ne asiat, mitkä pystytään tavallaan ilman euroja tekemään, niin sitten on mahdollista, että me pystytään kohdentamaan niitä ihan oikeasti meidän kirkkaimpiin potentiaalisiin nuoriinkin urheilijoiden lajikirjon kautta lajikirjon. Joo, se on tärkeää, että me pystyttäisiin pitämään ne urheilijat, jotka on oikeasti potentiaalisia ja on nälkää mennä niin lajin parissa, että jos tuntuu, että aina kun otetaan niin kuin seuraava taso, niin ekaksi punnitaan lompakot eteisessä ja katsotaan, ketkä pääsee olohuoneen puolelle, niin meillä karsiutuu liikaa pois yksilöitä, jotka pystyy menestyä sitten ja tulevaisuudessa, niin tästä me pitää päästä eroon. Et silloin kun me tunnistetaan lahjakas yksilö, niin siihen pitää löytyä sen ympärille tukikeinot ja rakentaa sen ympärille sitten ohjelmaa ja viedä eteenpäin. Niin tämä Suomen urheilu vaan toimii, että me ollaan pien urheilumaa ja meidän pitää tunnistaa ne lahjakkuudet ja niiden lahjakkuuksien ympärille rakentaa ne ohjelmat. Ja varmasti pitkälti kaikissa lajeissa näin, muutama valtalaji lukuun ottamatta. Kyllä. No mennään siihen huippuvaiheeseen ja maajoukkueen toimintaan. Käytkö Vili vaikka nyt tämän hetkenä maajoukkueen kokoonpanoa läpi ja sitten ehkä vähän semmoilla yleisellä tasolla, että missä kohtaa olympiadia mennään? Joo, no meillä on yhteensä siis niin kuin tässä ykkös-kakkosryhmässä maajoukkueessa haastajissa 21 urheilijaa, 17 venekuntaa maajoukkueessa, eli tässä terävimmässä ykkösryhmässä, niin 9 urheilijaa. Me vähän tiivistettiin meidän kärkeä ihan sen takia, että me ollaan tällä hetkellä aavistus perässä muita Pohjoismaita. Et jos me mennään niin kuin meidän huippuvuosiin ja kultavuosiin sinne 10 vuotta taaksepäin Lontooseen, niin Suomi oli paras Pohjoismaa. Ja tällä hetkellä me ollaan heikoin Pohjoismaa, jos mitataan niin kuin MM-olympiamenestystä. Että Suomen sija on tällä hetkellä niin kuin maailmassa niin vähän 20 toisella puolella. Kun sitten taas Norja on muistaakseni 15, Ruotsi 14 ja Tanska 10 joukossa. Me ollaan pikkusen tällä hetkellä perässä, eli se tarkoittaa, että meidän kärkiurheilijoiden tulostaso on heikompaa kuin muiden verrokkimaiden kärkiurheilijoiden. Niin se, että sittenhän meillä on niin kuin kaksi vaihtoehtoa. Joko me katsotaan, että onko me nykyiset kärkiurheilijat kykeneviä, jos he tehostetaan toimintaa, niin nostamaan tasoa. Ja jos ei ole, niin sittenhän me pitää niin kuin ruveta nostaa uutta. Ja totta kai tätä pitää koko ajan tehdä näin, mutta siis se, että tehdäänkö radikaalisia ratkaisuja vai sitten minkälaisia siirtoja tehdään. Ja kyllä me koetaan se, että siellä on niin kuin edellisessä olympialaisessa suomalaiset pukenut keltaistakin liiviä päälle sitten Sydney-olympialaista, eli ollut johtanut olympiaregattaa nyt Karl Tapper ja näin poispäin. Niin meillä on potentiaalia ja me ollaan tiivistetty meidän kärkeä sinne, on nostettu nuoria paikalle, mutta tämä on ihan sen takia, että me halutaan niin kuin me kohdentaa meidän kärkiurheilijoille enemmän tukea, että niillä olisi paremmat menestymisen mahdollisuudet, koska tunnistetusti niin me ollaan tulostasossa muita Pohjoismaita perässä ja tämä on yksi keino, millä me halutaan niin kuin kiristää sitä muiden luomaa eroa tällä hetkellä. Ja ketä siellä tällä hetkellä on, niin meillä on tosiaan 9 urheilijaa, ja jos ajatellaan luokkakohtaisesti, lähdetään tuosta Ilkasta, niin siellä on Karl Tapper, Noa Laukkanen, Valtteri Uusitalo nuorempina kavereina, sitten Ilka 6, Monika Mikkola, Nakka 17, Sinem Kurtbay, Akseli Keskinen, FXS, Ronja Grönblom, Veera Hokka, ja sitten Aigu Foilissa naisissa on Tuuli Petä ja Sire. Että tämmöinen porukka meillä on tällä hetkellä kasassa ja kyllä me uskotaan siihen, että meillä on tällä hetkellä niin tavoitteena saada olympialaisia Pariisiin niin 5-7 paikkaa. Että 5 tällä hetkellä näyttää se, että jos jäädään sen alle, niin ollaan niin kuin pettyneitä. Että Tokiossa oli 4. Ja sitten taas Lontoossa oli 7 silloin 10 vuotta takaperin. Mutta jos me saadaan 7, niin sitten me onnistutaan niin kuin jokaisessa meidän niin kuin huippuvaiheen ohjelmassa. Mutta siellä on sitten taas semmoisia, esimerkiksi 49erissa, niin meillä on semmoisia urheilijoita, nuoria urheilijoita, potentiaalisia urheilijoita siinä luokassa, että vaikka ne ei pääsisikään Pariisiin, niin ne voi Los Angelesissa 28 voittaa mitalin. Että totta kai me toivotaan, että ne pääsee jo Pariisiin, mutta se ei ole heidän uralleen mikään niin kuin suuri takapakki, jos he ei nyt Pariisiin vielä yllä tässä vaiheessa. Mutta meidän niin kuin kärkihankkeet sitten tällä hetkellä, että näyttäisi, että 4 luokassa tällä hetkellä taistellaan, toivottavasti vielä mitallista sitten 2 vuoden päästä, niin on Ilka 6, Ilka 7, FX ja Nakra 17. Nämä on ne luokat, missä niin
tällä hetkellä taisteltaisiin mitallista, ja silloin jos me pystytään tämä taso pitämään, vähän jopa parantaa sitä, niin jos me ollaan sitten 24 Marseille-Lahdessa olympiaviikolla siinä tilanteessa, että meillä on 4 luokkaa, jolla on niinku potentiaali nousta mitalleille, niin kyllä sieltä niinku yhden pitäisi niinku realisoitua, miksei sitten tarvittaessa enemmänkin, mutta tämä on se tilanne. Ja sitten me ei tiedetä, että mikä on meidän todellinen kilpailukyky esimerkiksi Aikuunfoilissa, eli tässä purjelautaluokassa, että nyt kilpailut alkaa, Tuuli Petä ja Siren siirtyy vasta RSX:stä tähän näin, ja ensimmäiset indikaattorit saadaan sitten siitä, että mikä se meidän todellinen taso tässä luokassa on, niin tässä kevään aikana arvokilpailusta nähdään, että missä ollaan, ja totta kai niin toivottavasti niin lisään löytyy potentiaalisia mitalinhakijoita Pariisiin, ja sitten mainitsinkin jo tämän 49erin, että siellä on nuoria urheilijoita, niin toivottavasti taistellaan niin kuin enemmän kisapaikasta tällä hetkellä, mutta sitten taas pitkällä tähtäimellä näkymä vaikka Los Angelesiin niin on vahva, ja siellä ei ole mitään syytä, miksi ei voitaisiin taistella mitallista. Mutta eihän me voida suoraan puhua, että okei, että nyt teet 6 vuoden päästä sitten, niin pitää menestyä ja muuta, koska sitten jos niin kuin 4 vuotta käytännössä, niin ei ole rämpiä vaan syvällä ja ei onnistu mikään, niin eihän siinä kukaan kehity. Suomeksi siinä ei kehity kuin vitutus. Ja sitten se loppuu se touhu. Vaan pakkohan on niin kuin saada jotain askelia ja näkymää siihen, että homma lähtee niin kuin toimimaan. Ja sen takia mun mielestä on hyvä, niin kuin, että on tavoitteet korkeana ja ekaksi on niin kuin tavoitteena, että pääsee kultafliittiin ja sitten, että pääsisi Pariisiin, koska se lyö myös niin kuin vähän painetta siihen omaa tekemiseen. Tuossa nyt on tuo meidän kirjo tällä hetkellä, ja tosiaan niin toivotaan, että tätä 7 luokkaa niin kilpailisi sitten Pariisissa, ja silloinhan me oltaisiin olympiakomiteakin mittakaavassa niin aika iso joukkue, jos meillä on näin monta urheilijaa sitten, tai 7 venekuntaa kisoissa. Miten Joni olympiakomitean näkökulmasta, niin missä asennossa purjehdus maajoukkue on? No purjehdusmaajoukkue on ihan hyvässä asennossa, niin kuin sanoin, että oli niin kuin yksi isommista lajiryhmistä jo tuolla Tokion kisoissa 4 venekunnalla, että siellä oli 6 urheilijan, eikö se ollut? 4 venekuntaa. Niin, 4 venekuntaa ja 5 urheilijaa. Ja menestystä tuli pistesijo ja 9. sijaa ja näin, että top 10 ollaan. Ja tätä nyt ollaan niin kuin yhteisesti tehty, ja meillä on ihan sama näkymä sit ollut siitä, että 4 veneluokkaa, jolla on niin kuin mahdollisuudet, kaikki mahdollisuudet ihan oikeasti menestyä, ettei olla vaan mukana kisoissa. Ja sitten onko se 5 tai 7 luokkaa, niin siinä rakennetaan sitä pitkää niin kuin kuvaa ja koko valmennusjärjestelmä. Et vähän mennään kaksilla vaunuilla kuitenkin eteenpäin, että et puhutaan noin 4 luokkaa ja yritetään yhteisesti niin kuin olla reagoimassa niiden projektien tarpeisiin. Nyt on lyhyt olympia, niin kuin todettiin, että 2,5 vuotta on siihen, kun Marseille-Lahdella purjehditaan, että et silloin pitää olla niin kuin herkkyyttä reagoida ja tukea ja arvioida sitä toimintaa oikeastaan jatkuvasti, eikä se mene missään nimessä niin kuin sanoit, että 6 vuoden päästä on tavoite ja tehkää hommia ja katsotaan, miten siinä käy, vaan niin kuin, mutta tässä hetkessä ehkä vielä enemmän ja näiden 4 kohdalla niin yritetään olla niin, että arvioidaan sitä oikeastaan, niin kuin, jos ei kuukausittain ihan niin kuin jatkuvasti muutaman kuukauden välein ollaan koko ajan yhteydessä, miten se asia on mennyt, mikä toimii, mikä ei. Vahvistetaan hyviä asioita, pyritään eliminoimaan niitä epäonnistuneita juttuja siellä. Huippu-urheilun tekeminen on jatkuvaa oppimista, ja tässä siinä mun mielestä pitää olla tosi hyvin hereillä, että koko aika arvioida vähän sitä, että mitä on tehty, mitä se tuo, kannattaako jatkaa, eikö kannata. Niin tässä niin kuin yrittää lajia tukea ja sitten myöskin ehkä taloudellisesti, jos on mahdollisuuksia siihen, että toki tukipäätökset tälle vuodelle on tullut, mutta myöskin nekin on kohdentuneet varmasti niin kuin näihin potentiaalisimpaan 4 luokkaan niin kuin isommin. Mutta samalla sitten rakennetaan sitä valmennusjärjestelmää niin kuin valmentajien palkkatukien kautta ja tämmöistä. Niin usko purjehduksen tekemiseen on hyvä ja kyllä mä mielelläni näen siellä niin kuin sen mitalin realisoituvan, miksei useammankin. Ja ennen kaikkea nyt toivon, että ne urheilijat, ketkä itse varmaan uskoo ja mistä tässä nyt puhutaan, että heillä on se fiilis, että ne pystyy sen oman duuninsa tekemään ja toteuttaa sen, täyttämään sen oman potentiaali. Ja tuo Pekingin on niin kuin hyviä muistutuksia ollut siinä, että okei, pitkän tähtäimen tavoitteet. Iivo sanoi 8 vuotta sitten, että siellä hiihetään 15 kilsaa perinteisellä ja mulla on kultatavoite. Että onhan se niin kuin pitkä matka. No on se mennyt paloihin siinä välissä. Menestystä on tullut tuossa muutama olympiakulta ja matkan varrella.
mutta oli se iso kuva. Ja sitten siinä on tehty niin kuin arvioita, että tänä vuonna mä kehitän vapaata ja ne on niin kuin tavoitteet ja niitä on mitattu ja arvioitu jatkuvasti. Niin sillä tavalla mä näen, että kyllä purjehtijoilla ja Iivo totesi itsekin, että hän toivoo, että hän on huomenna terveenä ladulla pystyy tekemään sen oman parhaansa ja sitten sieltä tulee tulosta. Ja tässä on nyt se niin kuin näiden urheilijoiden kohdalla, että toivotaan, että ne pystyy tekemään sen oman parhaansa. Koitetaan tukea. Niin, ja tähän vielä jos, ja sen verran, niin meillä on niin kuin meidän isossa kuvassa hankkeessa, jossa on 4 projektia, jonka tavoitteena on mitalli. Niin me ollaan niin kuin sitten yhdessä huippu-urheiluyksikön kanssa ja koko meidän valmennustiimin kanssa niin käyty läpi niitä keinoja, että millä keinoin me oikeasti päässään tähän tavoitteeseen. Kuinka paljon se vaatii työtä, kenen kanssa, minkälaisissa olosuhteissa, miten sitä seurataan, mitkä me mittarit, että jos ei olla tietyssä pisteessä, niin muutetaanko suuntaa vai vahvistetaanko toimintaa. Ja tämähän on sitä, mitä me käydään niin kuin dialogiin niin kuin koko ajan niin kuin Janin kanssa. Meillä on, sitä me käydään varmasti ihan viikoittain, mutta sitten ja yhdessä sparrataan niitä huolia, mitä me niin kuin löydetään sieltä arjesta ja sitten tuodaan niitä esiin siihen toimintaan ja käydään valmentajien kanssa läpi. Ja mun mielestä se on ollut hyvin hedelmällistä ja nyt myös dokumentoidaan vahvasti. Meillä on tietysti numeroita, jotka on hyvin objektiivisia. Kilpailutuloksia pystyy ihan kuka tahansa arvioimaan niin kuin sohvalta ja näkemään ne, mutta meillä on myös paljon muita numeraalisia mittareita, mitä me käydään koko aika läpi. Ja sitten myös nämä subjektiiviset niin kuin keskustelut, että me kirjataan myös tietyt palaverit niin ylös ja me niitä sitten niin monitoroidaan ja myöskin verrataan, miten ne meidän keskustelut etenevät. Jos siellä on henkilön X kohdalla koko ajan se sama huoli tai murhe, mitä me käydään läpi, niin sitten me pitää keskustella, onko tässä oikeat ihmiset niin kuin työstämässä tätä juttua, jos tämä ei niin kuin muutu, tai onko tässä projektissa joku muuta pielessä, että tämä ei muutu. Että kyllä tämä on niin kuin myös siihen meidän johtamiseen ja kulttuuriin nyt niin kuin haluttu tuoda vahvasti mukaan, että me tiedostetaan tarkasti, mitä me tehdään, ja me dokumentoidaan se, että me pystytään sitten tiedolla johtamaan meidän toimintaa. Tämä on tämä lajin ja olympiakomitean välinen dialogi. Itse omalta urheilu-uraltani näin sieltä niin kuin 2005 vuoden niin kuin meiningin ja Pekingin kesäkisoihin valmistautumisesta aina sitten niin kuin oli myöskin niin kuin Jani sun kanssa niin käytiin näitä palavereja yhdessä silloin pari vuotta sitten, kun vielä aktiivisesti treenasin. Ja täytyy sanoa, että todella iso ero niin kuin tässä olympiakomitean ja niin kuin lajin välisessä dialogin ja sen kehittymisessä, tai oikeastaan se, että niitä huolia voidaan yhdessä käydä läpi, eikä niin, että olympiakomitea jakaa rahaa ja ei voi kertoa, koska pelkää, että ne rahat lähtee. Just näin. Mutta tämä oli se todellisuus aikaisemmin, mutta tämä on ollut niin kuin erittäin niin kuin miellyttävää. Tämä juttu ei näy niin kuin suurelle yleisölle välttämättä ulospäin selkeänä, mutta niin kuin tuolla niin kuin urheilijatasossa se näkyy todella selvästi. Mä uskon myös tähän näin, että olympiakomitea on päässyt siihen, mutta myös lajit on päässyt siihen. Tästä oli vähän silloin, kun itse en ollut tässä vakanssissa, niin vähän keskustelua ja sparrasin ja vähän heitin vettäkin kiukalle, että tässä mennään niin kuin vähän vanhoilla meriteillä aina, että katsotaan, miten on tullut tuloksia ja sitten jaetaan rahaa sen perusteella. Just tämä niin kuin asioiden jopa piilottelu, että ei uskalleta puhua niistä asioista niiden oikealla nimillä, että pelätään, että niin kuin häviää tuet ja muuta. Vaan se, että meidän pitää tunnistaa se tämän hetken ja huomisen potentiaali ja siihen investoidaan. Mm. Että ihan sama malli kuin bisnesmaailmassa, niin kuin startup-yhteisössä, että mihin lähdetään niin kuin rahoittaa toimintaa, niin sä lähdet hyviin tarinoihin mukaan, mihin sä uskot, että voi syntyä menestystä. Etkä semmosia niin kuin kaatuvia tarinoihin, niin sama juttuhan se on tässä urheilussa, että meillä on tietty säkki rahaa ja sieltä me sitten, tai olympiakomitealla, ja sitten meillä on myös tietyllä tavalla meidän valmennusorganisaatiossa, että meillä on valmentajia, asiantuntijoita, että mihin me investoidaan heidän aikaa ja osaamista. Niin nämähän on, niin kuin perustuu siitä, että se jako, että mihin hankkeisiin me uskotaan, että vähänkö osakkeet sijoittaa, että missä on se potentiaali. Se on kiva kuulla, että se on niin kuin urheilijan pintaan näyttäytynyt myöskin tuolta se kehitys. Ja niin kuin sanoin, että olin aikaisemmin sitten niin kuin voimistelussa liiton puolella ja siinä näki vähän samaa kehityssuuntaa jo. Ja kyllähän se on silloin niin kuin aitoa yhteistyötä, eikä niin, että annetaan rahaa. Sieltä tulee tiettylaisia yllätyksiä varmaan sitten, että ei voi mennä olympiakisoihin ja sitten tulee, että meillä onkin ollut tässä
pohja pois tästä tekemisestä niin kuin vuoden verran tai isoja käppejä. Nyt me ollaan aidosti niissä yhdessä kiinni ja tiedetään, missä mennään. Ja sitten toi niin kuin tukemisen, totta kai ne tehdyt tulokset on yksi osa sitä, että ne niin kuin vahvistaa sitä ja ei voida uskoa loputtomiin, että se työ on hyvää, jos ei se ikinä realisoidu tuloksiksi. Mutta toisaalta mä näen sitten niin päin sitä, että jos laji oikeasti tunnistaa heikkouksia tai puutteita, ja niin kuin sanoin, että tämä kun me korjataan, niin totta kai tuloskin muuttuu. Se on tietyllä tapaa uskottavaa, ja silloin siihen on niin itsekin ehkä helpompi lähteä, että okei, laitetaan se kuntoon ja katsotaan, mitä seuraa. Eli tietyllä tapaa niin semmoisia resurssikuoppia niin pystytään täyttämään, että eihän se ole uskottavaa, että maalataan, että kaikki on hyvin. Tai sitten se on helppo sanoa meidän näkökulmasta, että no kaikki menee niin hyvin, niin tehkää sitten niin kuin ennenkin, että ei tarvitse niin resurssointia tai muuta. Mutta on varmasti menty eteenpäin lajien yhteistyössä. Kyllä varmasti. Ja kyllähän meikällä, kun tulee joku huoli tai niitä tulee päivittäin, niin sitten kun se ylittää jonkun X-kynnyksen, niin kyllä melkein Tanskanen on ensimmäinen, jolloin mä soitan. Että kyllä se meidän yhteistyö mun mielestä on niinku löytänyt niinku hyvälle uralle ja toistaiseksi ei ole ainakaan tukipäätökseenkään vaikuttanut. Niin ja niin se pitää ollakin oikeasti. Että tässä kun tullaan siihen, että tietää mitä lajissa tehdään ja mitä siellä menee ja ollaan yhdessä. Että en pistä ollenkaan pahakseen, että se on niin kuin se puhelin, kun se on ja tiedät, että jaha. Millillä on taas joku homma, mutta se on hyvä. Ja. Tässä vaiheessa niin voitaisiin lähteä katsomaan vähän, mitä meidän purehtijoille kuuluu. Eli meillä on tuolta Lanzarotelta maajoukkuepurehtijoita Ronja ja Veera FX-luokasta ja Noa Ilka 7-luokasta. Kertoo vähän, mitä tähän päivään kuuluu treeneihin ja mitä kevään ohjelma on. Pitää sisällään. Mennään katsomaan videon. Moi kaikille ja terveisiä täältä Lanzarotelta. Me ollaan täällä 5 viikon treenileirillä just nyt. Me ollaan oltu täällä siis jo 3 viikkoa ja vielä on 2 viikkoa jäljellä. Ja ollut nyt alkuleiristä enemmän fokus tähän kovan kelin boat handlingiin eli veneen hallintaan. Ja sitten loppuleiristä, niin meillä on edessä vielä 2 kisaa, niin alkaa siirtyä fokus siihen. Joo. Ja sitten tällä kaudella niin meillä on sellainen iso fokus siinä, että tulee uudet mastot ja purjeet tähän meidän veneluokkaan, niin niiden kanssa harjoitellaan varmaan aika paljon erilaisia juttuja, että saadaan sit paras vauhti irti niistä, koska niilläkin saadaan sit Pariisin vauhtialaisista. Joo. Eli viime vuonna, kun me oltiin täällä, niin meillä oli vähän erilainen tilanne. Joo. Tässä oli about vuosi sitten noin olympiakarsinnat, Tokion olympialaisia, ja silloin me tavoiteltiin sitä paikkaa sinne. No, se jäi sitten valitettavasti saavuttamatta, mutta sen jälkeen pidettiin vähän taukoa, oltiin about 1,5 vuotta pois veneestä, ja sen jälkeen tuossa alkusyksyssä laitettiin käyntiin tähän Pariisiin olympiakarsintoihin. Ja tänä vuonna meillä ei ole vielä mitään olympiakarsintoja, niin meidän pääkisa on tuolla Kanadassa MM:t alkusyksystä ja sitten ensi vuonna päästään eka kertaa karsimaan olympiapaikoista tuolla Haagissa kesällä. Niin Haagissaan jaetaan isot purjehduskisat, kaikki olympialuokat samassa paikassa ja jaetaan sitten ekat olympiapaikat tuohon Pariisiin. Joo. Ja tavoitteena on just sieltä varmistaa, että saataisiin epi Suomelle se maapaikka niistä ekoista maapaikkakarsinoista. Yep. Ja miten me ollaan päästy tähän pisteeseen, missä me ollaan tänään, niin me ollaan molemmat tosi omistautuneet tähän projektiin ja ollaan valmiit laittamaan nyt kaiken peliin seuraavat 2,5 vuotta. Ja siinä on myös meidän tiimi, valmentajat ja meillä on myös tosi kova ja tukeva taustatiimi, niin se auttaa tosi paljon myös tähän omaan. Joo, aikaisemminkin oli tosi hyvä tiimi, mutta nyt on tullut tosi paljon muutoksia tähän Pariisi-projektille, että meillä on tullut uusi lajivalmentaja ja sitten kanssa fysiikka ja psyykkinen valmentaja, mutta niiden kanssa tehdään kyllä kovasti töitä nyt vielä eteenpäin. Hyvä! Yes. Kivaa virtuaaliviikonloppua! Moi moi! Moikka! Täällä ollaan Lanzarotella aloitettu tämän vuoden toinen leiri. Ja aika pitkälle tultiin taas koti-Suomessa, että päästään hyvää treeniä tekemään. Mutta tärkeintä on päästä treenaamaan niiden huippuun.
muuten ei pysty vertaamaan sitä omaa kehitystä. Että missä mennään, missä on kehityskohteita ja missä ollaan sit jo tosi hyvin. Niin sen takia näin kauas tullaan. Vaikka näin kauas tullaan ja muihin vertaaminen on myös tärkeetä, et tietää missä menee, niin on myös henkisellä puolella tärkeää, jossa keskittyy olennaiseen. Osaan nollata isossa kuvassa ja sit lähdön keskellä. Ja keskittyy vaan omaan tekemiseen. Niin mulle ainakin se henkinen puoli on mun uralla ollut isoin vahvuus. Ja mä koen, että se on tärkein osa ollut, että urheilemisessa ylipäätään. Tän vuoden ensimmäinen puolisko on aika kiireinen saman tien. Täällä ollaan nyt helmikuussa 2 viikkoa. Maaliskuun treenataan kovaa fysiikkaa Suomessa. Ja huhtikuussa onkin sitten Palma ja Hierin isot kilpailut. Ja toukokuussa on meidän luokalla MM:ssä Meksikossa. Tähtäimet on tosi korkealla. Ja niiden tavoitteiden saavuttaminen vaatii joka päivä kovaa työtä. Ja tähän loppuu vielä tämmönen ikuinen kliseys, mut tosi juttu, että tärkein päivä matkalla olympialaisiin on tänään. Ja se on sama juttu huomennakin. No niin, siinä päästiin Lanzarotelle vähän tunnelmiin ja Noan loppuslogani, että tärkein päivä matkalla olympialaisia on tänään ja huomenna sama juttu uudestaan. Se taitaa olla aika ytimessä. No se on ihan ytimessä, joo. Ja tärkein treeni on tänään. Niin, ja laadukas arki ja sen toistaminen. Että kyllähän tuo niin kuin valmennus on aika paljon muuttunut siitä, jos puhutaan tuosta taas mennään teemaan, että menestyksen anatomia ja kuinka se on, niin kun, siitä voisi puhua vaikka huomiseen tässä hommassa, että se on niin monitahoinen asia, että on iso kuva, iso kokonaisuus, sitten mennään aivan pieniin nyansseihin, mutta se mitä yritän sanoa sillä muutoksella, eli omalla uralla jo aikoinaan oli tietenkin valmentajalla vähän asiantuntija-apua siinä, että meillä oli tietyllä tavalla ravintovalmennusta, silloin tällöin tsekattiin, että mitä sitä syödään, oli tietoa, mistä energian lähtee, minkälaista tulee, mitä tarvitaan kulutuksista ja näin, ja sitten oli psyykkistä valmennusta mukana myöskin omalla uralla, mutta ne oli vähän semmoisia niin kuin ulkoa tuotuja ja irrallisia osia kuitenkin siinä. Ja nyt jos mä katson sitä, että mitä mä uskon, että on menestyvä valmentautuminen ja tekeminen, niin se on semmoista niin kuin saumatonta yhteistyötä moniammatillisen tiimin, joka oikeasti tukee sitä valmentajaa. Ja se ei oikeastaan mene niin, että siellä kellään olisi mitään vastauksia heittää valmentajalle tai urheilijalle, että näin kun teet, niin tulee jotain. Vaan sitten oikeasti pohditaan, että mitä tehdään, mitä voisi tehdä. Ja kaikki niin kuin kehittää omaa ajattelua ja se on sitä oppimista. Ja sen työn toistaminen päivästä päivään, niin kyllä Noa todellakin ihan ytimessä oli. Että tärkein reeni on tänään ja huomenna jatketaan. Ja paras treeni on se tehty treeni. Mutta tuostakin sitten vaikka on niin kuin nykyään laaja valmentajaverkosto ja siitä niin yhden urheilijan ympärillä on iso tiimi, niin silti siinä pitää pitää niin se homma yksinkertaisena ja se katse niin sanotusti pallossa. Että se ei saa niin sitten taas karata niin fokus siitä itse olennaisesta eli siitä harjoittelusta. Että tänä päivänä, kun sulla on se käytännössä niin se lajivalmentaja, joka johtaa sitä valmennusprosessia, ja se lähin niin oikea käsi on siinä se fysiikkavalmentaja yleensä. Ja sitten meillä se on niin, että koska meillä on lajivalmentajat, leijonan osa niistä, niin ulkomaalaisia, ja käytännössä valmentautuminen huippuvaiheessa tapahtuu paljon ulkomailla, niin lajivalmentaja, mentaalivalmentaja ja sitten fysiikkavalmentaja, ne keskustelee paljon keskenään, ja eritoten niin fysiikkavalmentaja ja lajivalmentaja. Ja sitten fysiikkavalmentaja, joka on Suomessa Helsingin olympiavalmennuskeskuksessa, eli urheakampuksella, ja hän sitten johtaa siellä sitä asiantuntijatoimintaa, jossa on sitten ravintovalmentajaa, fysioa, hieroja, lääkäripalveluita ja näin poispäin. Tämä on erinomaisen tärkeää, että sanoit, että niin kyllä on nähnyt monta esimerkkiä, että ne nyanssit tulee liian tärkeiksi, tulee yksittäisiä asioita, joita, että hei, tämä on se ratkaiseva, jolloin unohdetaan sitten
90% tai 80% sitä perusasioista, joita voi ja pitää tehdä päivästä toiseen paremmin. Et ne on aina vaan niin kun, ne ei aja ohi ja se tasapaino pitää olla urheilijan valmentajan suuntaan just yksinkertainen, että ne tietää mitä tehdään, vaikka muut miettii, että mitä voidaan tehdä paremmin sinne ympärille. Niin, ja sitten se pitää olla johdettu hyvin, joo, koska silloin kun sulla alkaa olla urheilija ympärillä tuollainen armeijan jengi, niin jokaisella pitää olla tiedossa oma vastuualue, tarkasti oma rooli. Ja jokaisen sen urheilijan ympärillä oleva henkilö on, kuuluu sitten valmentaja, asiantuntijatoimintaa, markkinointiin, myyntiin, mihin tahansa. Jokaisella pitää olla semmoinen fiilis, että niiden jokapäiväinen työpanoksesta on kiinni sen urheilijan menestyminen. Niin silloin me ollaan niin kuin siinä asian ytimessä ja silloin sen urheilijan ympärillä on oikeat henkilöitä. Ja sen urheilijan fokus, ihan sama, vaikka sillä on saatananmoinen armeija tuolla noin, mutta jos sillä ei ole fokus siinä treenissä ja siellä treenissä ei vedetä täysin, niin se on ihan sama sitten, että kuinka hyvin siellä ympärillä tehdään ne. Että käytännössä tähän tasolle pääsee, kun sulla on urheilija, jolla on pirun kova asenne ja se tekee kovaa ja sillä on lahjakkuutta, että se pystyy menestymään. Ja sitten se saa sen ympärille tuommoisen tiimin, joka on hyvin roolitettu, selvät vastuualueet, tehtävät. Ja jokainen laittaa itsensä likoon joka päivä silleen, että ne oikeasti tuntee niin kuin pienen paineen iholla, että perhana omasta panoksesta on kiinni, että miten nyt meidän tuulit tai Kaarelle tai kumppanit pärjää. Se on juuri näin. Onko... Tuossa oli vielä toi pala siihen, että niin kuin lajien välisiä eroja, että se on niin kuin itselle ollut semmoinen, että purjehduksessa niin se on hyvin leimallisesti se, että on niin kuin lajivalmennus ja muu valmennus tai fysiikkavalmennus ollut niin kuin eri paikassa fyysisesti. Mutta miten mä oon ajatellut ja kokenut sen, niin mun mielestä 3,5 vuoden aikana, kun on lajin kanssa tehnyt hommia, niin se on nimenomaan parantunut nyt. Et nyt ollaan enemmän jo kiinni siinä yhden kokonaisuuden tekemisessä. Ja paljon on niin kuin lajeissa eroja, mutta purjehduksessa on se, että pitää olla maailmalla, kansainvälisissä harjoitusryhmissä, kansainvälisissä tekemisissä kiinni. Ja sitten ei kuitenkaan voi olla siellä ehkä 100% ollaan fyysisesti Suomessa, niin sen yhteyden toimiminen niin se on tosi tärkeää mun mielestä. Joo, ja sitten se ristiin kommunikointi. Totta kai, kun meillä on niinku lajina olosuhde, painoluokka, välineurheilu, että sun pitää niinku hakea monta asiaa kuntoon, että sä pystyt olemaan kilpailukykyinen. Sen takia meillä pitää myös olla niinku laadukkaat asiantuntijat ja aika monta asiantuntijaa niinku yhden urheilijan ympärillä. Sen yhden urheilijan tai urheilijatiimin, urheilijaryhmän ympärillä olla asiantuntijatiimi, niiden pitää saumattomasti tehdä yhteistyötä ja keskustella keskenään ja siinä pitää olla strukturoitu järjestelmä, miten ne käy niitä palavereita, miten ne dokumentoidaan, miten sitä kehitetään. Ja sitten sen lisäksi, niin jokaisella muulla urheilijalla, kun on samanlaiset tiimit, niin sitten valmennusjohdon tehtävänä on niin kuin saada myös niin koko se tiimi ja se meidän asiantuntijatoiminta. Niin, että meidän kaikki fysiikkavalmentajat keskustelee keskenään, meidän lajivalmentajat keskustelee keskenään, ravintovalmennus ja näin poispäin, jotta me opitaan toinen toisilta, opitaan niitä hyviä käytänteitä, toisinaan taas niin pystytään niin kuin välttämään niitä sudenkuoppia, missä ollaan tehty virheitä joissain kohtaa. Ja tämähän sitä kehittää taas sitä meidän koko prosessi. Ja myös semmoista pientä positiivista sisäistä kilpailua rakentaa sinne niin, että kenellä se homma toimii parhaiten, niin tämä on myös niin kuin tärkeä nyanssi tässä kokonaisuudessa. Tuo on sitä osaamisen kasvua. Jokaisen ei tarvitse keksiä sitä pyörää uudestaan, eikä myöskään tippua siihen samaan kuoppaan matkalla. Että... Ei, sen takia me tehdään tiimissä, niin, että me ollaan näin tässä ja silloin kun joku keksii jonkun, niin se, joka pääsee niin kuin korkeammalle ja paremmalle tasolle kuin nämä muut, niin sen avaintehtävähän on jakaa se tieto ja varmistaa, että nämä muut pääsevät mahdollisimman nopeasti samalle tasolle, koska todennäköisesti se seuraava on joku muu, joka keksi jonkun uuden jutun. Ja silloin taas nämä muut nousee ja näin sitten mennään. Ja sitten loppuviimein me katsotaan, että kuka on meidän, niin kuin, on se sitten niin kuin eri luokissa tai samassa luokassa, niin se paras urheilija, joka pääsee sitten sinne maailmalle ja edustaa meitä sitten isoissa kisoissa. Tuossa tuli noita yhteisiä nimittäjiä varmaan niin kuin lajista riippumatta sille, niin kuin, että mistä se menestys koostuu. Mainitsit vähän myöskin siitä, miten se purjehdus on niin kuin lajina eroaa toisista. Onko siellä niin kuin, muuten, niin kuin, nyt kun olet myöskin urheilijoihin tutustunut eri lajeissa, niin onko niin kuin purjehtijalla jotain niin kuin semmoista erityistä niin kuin nimittäjää, että toimintatapaa tai jotain tämmöistä siellä niin kuin arjessa, joka niin kuin silhuettina ja niin kuin tunnistaisi purjehtijan arjen toiminnassa ja minkälaisessa toimintaympäristössä niin kuin liikutaan? No mä en tiedä ehkä ihan suoraan siinä arjen toiminnassa, että jos mä menen tuonne urhean punttisaliin, niin mä en ehkä pysty sanomaan lajeittain, että kuka mitäkin tekee noin niin kuin 5 minuutin katsannolla.
Mutta se, mitä on oppinut tuntee ja mitä lajikin tietyllä tapaa vaatii, niin purjehtijathan on hirveän sopeutuvaisia. Lajissa on niin paljon asioita, joihin ei pysty itse vaikuttamaan, että milloin tuulee ja mistä päin tuulee ja kuinka kovaa ja kuinka korkeat aalto on. Mutta pitää toimia niiden tilanteiden mukaan, mitä on. Eli sen mä sanoisin, että purjehtijat on sillä tavalla, se on yksi huippu-urheilulajista riippumatta, niin minun mielestä tärkeä ominaisuus, että sopeutuu erilaisiin tilanteisiin. Fokus pysyy niissä asioissa, mihin pystyy vaikuttamaan, ja sitten ei mieti liikaa niitä, mihin ei voi vaikuttaa, vaan sitten tekee parhaansa siinä. Niin tämä on varmaan semmoinen, mihin lajikin on kasvattanut, että ehkä säkin olet joskus joutunut ottelemaan satan rannassa, että tuleeko siellä vai ei, ja näin. Että ainakin tämmöinen nyt tulee sitten ensimmäisenä mieleen, ja kyllähän niin kautta linjan on sitten hyvin vastuullisia ja älykkäitä niin kuin urheilijoita on, että meillä on paljon korkeakouluopiskelijoita, urheilijoilla on tosi isot vastuut omista projekteista kuitenkin, vaikka yrittää aina välillä miettiä, että jos joku muu kantaa sen päävastuun, niin urheilijalla jää enemmän energiaa, mutta se on lajille aika leimallista, että purjehtija itse on hoitanut paljon logistiikkaa, yhteistyökumppaneita, jopa sitä valmentajan välistä vuoropuhelua menty urheilijan kautta, että siinä niin kuin Vilikin äsken tuli, niin on varmasti menty paljon eteenpäin ja toivottavasti se näkyy sitten tekemisen laadus vielä niin kuin paremmin kuin tähän. Ja logistiikka vastuussa esimerkiksi tänä päivänä niin monen niin kuin huippuvaiheen ohjelma ja haastajissa, niin se on niin kuin valmentaja ottanut siitä niin kuin sitten sen oman stressinsä, jos näin voi sanoa, koska varsinkin näinä aikoina ei mennä nyt siihen tarkemmin, se ei liity aiheeseen, mutta kyllä siellä on niin kuin omat haasteensa liikuttaa tavaraa, mutta mennään. Se toiseen kertaan. Sitten saisi omat storit. Me voitaisiin hei tässä vaiheessa, niin käydään katsoa Tuulin terveiset ja siellä käydään myös, Tuuli on kuitenkin meidän niin kuin yksi menestyneimpiä, vielä aktiivisia niin kuin olympiaurheilijoita ja Tuuli käy vähän osa-alueittain läpi erilaisia juttuja. Me sen jälkeen puhutaan vähän vielä menestyksestä ja huippuonnistumisesta. Purjehdus on ennen kaikkea taitolaji ja purjelautakisassa siellä radalla ratkaisee se, että kenellä on parhaiten homma hallussa, laudan käsittely, osaa tehdä nopeat manööverit, ajotekniikka on optimoitu sellaiseksi, että pääsee mahdollisimman kovaa radan ympäri. Lajitaitoon liittyy tietenkin myös se taktinen osaaminen, päätöksenteko, pitää pystyä havainnoimaan sitä tilannetta ja tehdä nopeita ratkaisuja ja olla sillä tavalla niin kuin ajoitus kohdallaan, että on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Myös fyysinen kunto on ratkaisevaa, siis fysiikan täytyy olla riittävällä tasolla, jotta ensinnäkin kroppa kestää sen lajiharjoittelun määrän ja jotta ei väsy kisaviikon aikana tai kisasuorituksen aikana. IKF-luokka ei vaadi ihan samalla tavalla semmoista äärimmäistä kestävyyskuntoa mitä RSX, mutta poili vaatii voimaa, semmoista ketteryyttä ja kehonhallintaa jonkun verran. Mun vahvuus on ilman muuta kokemus, aika hyvä itsetuntemus, tietämys siitä, mitä olympiaprojektin rakentaminen vaatii ja toisaalta siitä, että minkälaista harjoittelua mun kroppa kestää ja miten siihen reagoi. Haasteita tähän astisella uralla ei ole onneksi ollut kovin vahvoja loukkaantumisia. Mä oon tässä kilpaurani aikana synnyttänyt 2 lasta, niistäkin selvinnyt ilman sen suurempia loukkaantumisia, mutta totta kai suuri niin kuin elämäntilanteen muutos ja sellainen jo se fyysinenkin muutos, mitä raskaus ja synnytys kropassa aiheuttaa, niin on ehkä hiukan koetellut välillä uskoa siihen prosessiin, mutta että päämäärätietoisella suunnitelmallisella työllä pikkuhiljaa ollaan saatu rakennettu tämä toiminta taas sille tasolle, mitä huippu-urheilu vaatii. Eniten kehitettävää tällä hetkellä mulla on lajitaidoissa, etenkin niin kuin laudan käsittelyssä uudella IQFOIL-laudalla, mutta myös niiden uusien kisaformaattien opettelussa ja niiden taktisissa kuvioissa. Lisäksi mulla on isoja tavoitteita salilla, lihasmassan kasvatusta, jotta mun kroppa on sitten valmis ja optimikunnossa IQFOIL-luokan haasteisiin. Ja tällä hetkellä se tarkoittaa sitä, että kesän mennessä pitäisi saada noin 5 kiloa lisää painoa. Menestys tuntuu
tietenkin palkitsevalta. Siis se, että on tehnyt töitä jonkun asian saavuttaakseen ja sitten kun kaikki loksahtaa kohdille ja se onnistuu ja siitä tulee mahdollisesti kilpailussakin vielä menestystä, niin se tuo semmoista niin kuin pystyvyyden tunnetta ja hyvän olon tunnetta. Tämän vuoden tavoitteet mulla on ottaa tuo IQF-luokka haltuun, saada toivottavasti mahdollisimman paljon hyviä laadukkaita vesitunteja leireillä ja kotimaan kesässä. Ja ensi vuoden tavoite vuonna 2023, niin olympiapaikka, maapaikka sieltä Haagista elokuusta. No niin, Tuuli kävi siinä läpi. Ja nyt hän on tietysti kokenut sen niin kuin täydellisen onnistumisen ja sanoikin tuossa, että silloin kun on satsannut johonkin tiettyä päämäärää kohti, niin onnistuminen tuntuu niin kuin erityisen hyvältä. Säkin olet, Jani, onnistunut joskus. Ja miltä se tuntui se, että kun on tietty päämäärä ja saavuttaa sen päämäärän ja silloin kun niin kuin referenssinä on niin kuin maailma, niin ja olemalla maailman paras siinä yhdessä asiassa, niin miltä se tuntui? Pystytkö palata tunnelmiin? Kaukaa on ne tunnelmat, mutta tietyt, kyllä se tietyllä tapaa semmoinen, niin kun, se on plussa siihen, että ylipäätään se, että kun tekee paljon duunia, aina ei onnistu, sitten välillä onnistuu, se onnistuminen tuntuu hyvältä. Että niitä fiiliksiä tuli itselle itse asiassa reeneissäkin, että kun pystyy treeneissä tekemään tai sitten pienemmän tason kilpailuissa, suorituksen, mistä jäi fiilis, että mä en pysty tekemään enää parempaa. Tai lähes aina siellä on niin kuin joku nyanssi myöskin, minkä pysty tekemään paremmin, mutta sille, mitä lähemmäksi sitä pääsi. Ja sitten kun se tulee semmoisessa paikassa, että niin kuin panokset on suuret ja MM-kilpailujen finaalissa halli täynnä ihmisiä. Mutta se ensimmäinen fiilis oli niin hienoin, oli, kun mä pamahin alas tulo hievahtamatta jaloilleen paikkaan. Mä tiesin, että mä en pysty parempaan tekemään. Huolimatta sitä, mikä kilpailun tulos on sitten. Tietyllä tapaa se tuntui sitten helpolta, kun tiesi, että kaiken on tehnyt etukäteen, mitä tehtävissä on. Ja se oli semmoinen hauska tarina itse asiassa. Siellä oli yksi suomalainen johtaja-ihminen katsomassa sitä, ja se ihmetteli, kun mä haukottelin ennen kilpailua, että onko tuo ihan pihalla, että se on väsynyt tai muuta. Ja oli sitten jutellut jonkun asiantuntijan kanssa, joka sanoi, että se on se merkki, että on hyvin levollinen, että tietää, että hommat on tehty. Et ei missään nimessä väsynyt fiilis ollut, eikä mä sitä itse ollut huomannut, enkä tajunnut, että mä sinä haukottelin leveästi, kun piti olla niin kuin kroppa vireessä. Mutta siinä mielessä helppoa. Mutta semmoinen täyttymys ja se onnistumisen fiilis, se on niin kuin päällimmäistä. Se on varmaan siinä onnistuneessa, niin kaikilla urheilijalla on omat ne olotilat, mitkä vie siihen, tai mikä se onnistuneen suorituksen niin kuin olotila on. Ja jolla se voi olla neutraalia, jolla on niin kuin hyvinkin hermostunut. No se on ihan totta, että me parhaiten treenikavereiden kanssa niin oltiin kyllä hyvin erilaisia. Valmentaja oppi sen tunnistamaan ja valmentaja pystyy jopa ohjaamaan sitä olotilaa siinä, että jos toisella asiat liian hyvin, niin se pikkusen niin kuin saa sitä niin kuin ärsytystilaa tai ärsyntymistilaa ylös, kun tietää, että hän niin kuin suorittaa silloin parhaimmillaan ja toista pitää olla niin kuin rauhallisempi. Kyllä. Vili, mitäs me saadaan tästä Pariisin sitten mitalilähtöpäivänä, niin millä eväillä saadaan se huippusuoritus silloin irti? Mistä jutuista se koostuu? No tietysti työ pitää olla tehty, se työ on tehty ennen sitä. Sillä hetkellä, kun ollaan sitten siinä kilpailutilanteessa, niin valmentajalla rooli, jos kaikki on hyvin, niin aika pieni. Et tietysti varmistaa se, että se käytettävä oleva data, siitä oleellinen tieto on välitetty urheilijalle, esimerkiksi tuuliolosuhteet, virtaukset, tämmöiset näin. Urheilijalla on luottamus, että välineistö on kilpailukykyinen ja muuta. Eli käytännössä se perustuu siihen urheilijan itseluottamukseen ja suoritustunteen rakentamiseen, että on niinku fiilis, että tässä pystytään niinku pääsemään siihen omaan parhaaseen. Ja joillain urheilijoilla, niin kuin tässä hyvin tuli teille jo esille, että kun tulee isompi kisa, olla isommilla areenoilla kirkkaammat valot, niin alkaa ehkä liike nykimään, niin sitten pitää osata rauhoittaa ja saamaan rakennettua sitä itseluottamusta, että tämä on ihan normaali asia, kun piirimestaruuskilpailut. Sitten taas on toisia urheilijoita, että ne syttyy, kun on tiukempi kilpailu ja isompi panos ja enemmän yleisöä, niin ne alkaa vasta käyttäytyä herkästi. Niin sitten taas, että valmentaja, joka on pienemmässä kilpailussa, niin sitten joutuu ehkä jopa herättelemään sellaisia, jotka
isommissa kilpailuissa vasta heräät, kun on erilaisia ihmistyyppiä. Mutta kyllä se on siinä, että siinä hetkessä niin työ on tehty ja valmentajan tehtävä on niin varmistaa, että sillä urheilijalla on itseluottavainen olo ja se suoritustunne saadaan niin hilattua tappiin, että pystytään taistelemaan. No siinä se tuli. Nyt meillä loppuu aika valitettavasti. Tästä olisi voinut jatkaa vähän pidempääkin. Ja toivotetaan kovat tsempit sille urheilijoille ja valmentajille sinne rajapintaan jokapäiväiseen työhön. Ja ohjelma jatkuu hetken kuluttua eri aiheilla.